Moro! Moi! Kyllä. Päivää, täällä poliisi. Juu. Ai tapahtunut murha. Kuka on murhattu? Ai nainen. Minkä ikäinen? Selvä. Kiitos tiedosta. Tulemme selvittämään asiaa pian. Hei hei. Täällä se Osmo hymyilee. Saatane kiinni. Tässä on murhaase. Se on selvää. On. Täysin selvää. Täysin selvä asia. Missä mä oon? Olet nyt katon reunalla. Jos sinä et hyppää, minä ammun sinut. Sinulla on siis 2 vaihtoehtoa. Joko sinä hyppäät, tai sitten ammun sinut. Mitä jos hyppäät? Sitten jaettua henki. Tämähän on ihan hirveän korkea. Mitä sinä? Hän taisi kuolla. Minä olen paras tässä maailmassa. Senkin lievä! Mitä? Hitsi, pakko lähteä karkuun. Missä himputissa se on? Missä ruoste on? Veikkaan, että tämä ei jää